Okei. Eli tänään me tehdään kanasalaattia. Semmoista mukavaa, kevyttä ja ruokaisaa. Ja sitten sen jälkeen vähän mansikkaista rahkaa. Eli aloitamme kokkailun nyt. Missä tapahtuu? Täällä tapahtuu. Eli aloitamme kuumentamalla tuossa vähän rasvaa. Tällä hetkellä on omasta takaa vähän floraa. Voisi sä paistaa se vai paistaanko mä? Joo. Joo. Mikä vastaus se on? Tosi selvä. Joo. Mä voin paistaa sen. Niin. Pitäisikö sillä aikaa pilkkoa noita muita aineksia? Mä voin sitten pilkkoa näitä. Joo. Mestari tässä. Salaatin määrä tässä näin riippuu ihan oman Siitä. halunsa. Siinä. Kulpo. Katsotaan välillä mitä täällä puolella tapahtuu. Nyt on jo laitettu tänne kanasuikaleet pikkuhiljaa paistumaan ja ne on tällä hetkellä hunajamarinoituja, mutta myöskin resepti onnistuu muilla marinaadeilla hyvin. Mutta hunaja nyt on meidän makuun. Kyllä. Jaha. Katos kamerakin kurkkii tänne mitä täällä tapahtuu. Tässä on salaatin kulho. Kas näin. Tässä on salaattia. Kas näin. Silloin ne sujahtaa leikkisästi salaatin kulhon pohjalle. Ostaa seuraava. Pindomi pois. Taustalla kaunis hyösintti. Missä? Sehän on Mukavat maisemat, siinä voi katsella kun autoja menee ohi ja moottorin hurina taustalla virkistää mukavasti näitä meidän kokkeja täällä. kyllä. Myöskin satunnaisesti läheisen kuppilan mielenkiintoiset henkilöhahmot saattavat tulla ulos nauttimaan savukkeen jos toisenkin ja siinä on jonkinmoista draamaa aina silloin tällä. Kyseisessä kuppilassa on myös jouluvarat. Luo tunnelmaa he. Joulu on jo kohta tänä vuonna. No. Taas pesemään vielä. Tää on muuten Ikeasta tää leikkuulauta. Niin on. Yllättäen hyvin moni asia tässä keittiössä on Ikeasta. Sehän nyt on ihan tyypillistä opiskelijakämpässä. Kyllä. Ei ole vielä vepsäläiselle varaa, niin käymme naapurissa Ikeassa. Itse suosittelen kanassa sitten niitä kanoja pilkkomaan vielä tällä, millä nyt niitä sorkitte tässä pannulla, koska kanassa on tärkeää, että se on läpikypsä, läpipaistunut, Ei läpimätä. ei läpimätä. Silloin voi tulla maha kiperäksi ja se on se, mitä yritämme myös välttää näillä kokkailuilla. Ja mitä aineksiahan me ei jätetä yli, että niin kuin huomaat, niin kaikki mitä ollaan ostettu, niin ne myös käytetään ja syödään. Joo, meillä on se purkki salaatin kastiketta siellä, että jos ei mene salaatin kanssa, niin sitten se lyödään jälkiruokaa. Ja mitäs meillä olikaan jälkiruokana? Vaniljaista
rahkaunelmaa mansikoilla. Taitaa olla nyt se ehkä virallinen nimi. Eli jokaisen opiskelijan unelmien täyttymys. Kyllä. Vaikka sopii ystävänpäivä lounaaksi tai romanttiseksi illalliseksi tai tyttöjen kesken, jos on Tai poikiin. huolia. Ja poikien kesken, jos... Tällä kertaa me ollaan tyttöjen kesken. Niin. Tyttöjen ilta. Seuraavana keson kimppuun. Yes. Eli raajuuston. Otetaan joku haarukka. Mä haarukka just. Siellä. Ne on kaikki siellä, koska tiskaus tapahtui vasta eilen. Joo, koko purkki sinne. Se on hyvä. Tää ei välttämättä meidän pääkokin visioiden mukaan tää salaatti, mutta ei se mitään haittaa. Tähän tuodaan jokainen vähän omaa näkemystä ja näin saadaan niistä mielenkiintoisia ja hyviä. Fetapurkki kannattaa aukaista lavuarin yläpuolelle, koska yleensä tää on aivan peripintaa sitä nestettä. Nyt sen kun avaat tässä, niin sehän menee ihan pisin poikin lattioon. Tää muuten haisee pahalle sitten. Täytyy katsoa, miten se tapahtuu. Nonni, sehän olikin kiitos. Sitten voi ottaa turhat nesteet pois. Ja sitähän riittää. Kyllä. Nonni. Hetki pieni, että minäkin pääsen mukaan tässä. Mitäs siellä? Kanoja tullaan esittelemään. Katsotaan nyt, mitä siellä on saatu aikaiseksi. Kyllä. Kanat ovat nyt saaneet mukavasti väriä ja ainakin olen pilkkonut niitä kaikkia, joten ovat varmaan läpikotaisin myös. Päivän väri on keltainen. Kyllä. Vaikka sitä nyt ei missään muualla täällä esiinnykään, mutta Ei liikaa. Seuraa. ajoituskin oli täydellinen, että siellä just kun Sebastian sai valmiiksi tämän rehupuolen, niin nyt päästään kanat heittämään sekaan. Ja tosiaan on hyvä, että ne kanat pistetään sinne, vaikka ne olisi ihan suoraan pannulta tulleet, koska se on just se, että se tekee se lämmin kana siitä vähän ruokasampaa. Sitten pienoinen sekoitus. Tämä on nyt näitä aineksia sen verran runsaasti, että varovaisesti, että ei mene yli. 4 hengellehän tästä saa hyvin annoksen, ja kun lasketaan vielä tämä meidän jälkiruokabudjetti mukaan, niin siitähän tulee per naama noin 3,5 euroa, eli ei mikään paha hinta. Kun ottaa vielä huomioon, että tämä salaattikastikekin vielä lasketaan tähän mukaan, niin kaikkihan ei välttämättä salaattikastikkeesta tykkää tai muuten löytyy jo sitä kaapin pohjalta, niin halvalla tässä päästiin taas. Ja meillä on valittu tällä kertaa vähän vahvemmat ruokajuomat, mutta ei tässä nyt vielä kuuhun päästä näillä. Mutta kukas kertoo ensimmäisenä mielipiteensä? Joo, itsekin on tehty tämmöisiä ruokaisia salaatteja, mutta raajuusta ei tullut käytetty ja uusi tuttavuus oli myös tämä valkosipulilla höystetty salaatin kastike. Toimii tosi hyvin, antaa sellaista piristävää makua. Taas kerran hyvin onnistuttu. Eihän näitä meidän ruokia voi suositella. Tehkää kaikki näitä ja yhdessä.